Ei vittu. Hän niinku ei tarpeeksi jo haisis paska. Onks tää valmis? Ihan. Ja kuuluu tänne asti. Paskominen. Pöntäreistä kun kattoo, niin Lapio ilmestyy välisin. Siellä on taas Lapio. Mutta älä nyt täytä, kun sä paskot koko ajan enemmän täyteen. Nouse nyt helvettiin. Tänne ilmestyy koko ajan lisää paskaa. Teet työtä, jolla on tarkoitus. Muutamaa vuorokauteen tullut käyttöön. Hei, meidän Gilbertti on valmista. Onko? Eikö se kattoo Gilbert? Ei kun puoli litraa vodaa jäljellä. 13 volttista näyttäisi kilju olevan. Käydään, se voi varmaan mökkinaapureille käydä diilaamaan.